Kuka sä oot ja missä sä oot töissä? Moikka, mä oon Anna ja mä oon Schneider Electricillä töissä. Mä oon Kasperi Kukkola ja mä oon töissä Milwaukilla. Miten sä päädyit tälle alalle? Mä päädyin tälle alalle, kun meillä oli koulussa semmonen rekrytointipäivä ja porakoneet ja muut on pysynyt kädessä pienestä asti. Hain harjoittelijapaikkaa, kesätyöpaikkaa ja hain erilaisiin tehtäviin ja hain sitten HR-trainee tehtäviin tänne Schneiderille ja sitä kautta. Siistein asia, mitä sä oot päässyt sun työssä tekemään? Siistein oli, kun kävin mukana, kun ne kävi huoltamassa tämmöistä niin kuin upsia, niin se oli siistiä nähdä, miten ne sen tekee. No meillä oli tossa Roomassa just toi messut oikeastaan, semmonen sales-konferenssi, jossa olin sitten 3 viikkoa siellä esittelemässä uutuuksia, niin se oli aika siisti kokemus. Miksi muiden pitäisi hakeutua sähköalalle? No sähköalalla on tosi monipuolisesti töitä ja kaikki sähköistyy pikkuhiljaa, niin varmasti riittää töitä myös tulevaisuudessa. Täällä opitaan koko ajan uusia asioita, niin kuin teknologia kehittyy, se on tosi kivaa nähdä, että niin kuin tulee koko ajan uusia juttuja ja vauhti on kova ja siitä tykkään.